Kiitoksia. Hyvin näyttäisi mikkikin toimivan. Joo, hei vaan kaikille minunkin puolestani. Olen Marika Pietiläinen ja tulen Väestörekisterikeskuksessa, työskentelen siellä varmennepalveluasiantuntijana digitaaliset palvelut -nimisessä yksikössä. Ja kerron teille nyt näistä Väestörekisterikeskuksen eli VRK:n sosiaali- ja terveydenhuollon varmennepalveluista. Ja tämä tarkoittaa nyt sitten varmennekorttia ja sen käyttöä ja mitä tarvitaan, jotta sitä voi käyttää. Mennään tähän esitysmateriaaliin. Ihan lyhyesti aluksi kerro VRK:sta. No sitten näistä meidän varmennetuotteista, ja tässä siis varmennekorttia tarkoitetaan. Ja sitten siitä kerron myöskin, että mistä tämän varmennekortin voi hankkia. Eli näistä julkisen terveydenhuollon rekisteröintipisteistä käydään niitä sitä asiaa läpi ja sitten kortinhakijan tunnistamiseen liittyviä asioita. No sitten kortinlukija VRK:n kortinlukijaohjelmisto liittyy siihen, että mitä tarvitaan, jotta tätä korttia voi käyttää. Ja sitten ihan kortin uusimiseen liittyvää asiaa myöskin ja neuvontapalvelusta ja sulkupalvelusta sitten lopuksi. No VRK:han on valtiovarainministeriön alainen virasto ja erityisesti tunnetaan tästä väestötietojärjestelmästä. Kytkös tähän varmennekorttiin ja tähän väestötietojärjestelmään tulee muun muassa siinä kohtaa, kun haette varmennekorttia, niin henkilötunnuksen perusteella aina tapahtuu tietojen haku väestötietojärjestelmästä. Että sieltä tulee sukunimi ja etunimitiedot. No VRK on toiminut lakisääteisenä viranomaisvarmentajana 1.12.99 lukien. Ja sitten 1.12.2010 tuli tämä terveydenhuollon puoli ja nyt sitten vuoden alusta tämä sosiaalihuollon puoli myöskin. Ja tämä sosiaalihuolto tarkoittaa oikeastaan sitä lähinnä, missä se niin kuin konkreettisesti näkyy, niin se näkyy tässä ammattikortin ulkoasussa. Eli se on nyt sitten sote-ammattikortti. Ja tällä hetkellä VRK on Suomen ainoa hyväksyttyjä varmenteita tuottava varmentaja. Joku on ehkä joskus törmännyt termiin laatuvarmenne, niin se oli aikaisemmin nimeltään laatuvarmenne, tämä kortilla oleva varmenne, mutta nykyään sitten se on nimeltään hyväksytty varmenne. Ja laatu- ja tietoturva-asiat on meillä VRK:ssa oikeastaan kaiken perusta, eli ne on niin kuin säännöllisesti meitä auditoidaan ja olemme laatu- ja tietoturvasertifioitu virasto. No, sosiaali- ja terveydenhuollon lisäksi tietysti meillä on muitakin varmennetuotteita, eli tarjotaan ihan valtionhallinnon ja kuntien työntekijöille, julkishallinnolle ja yritykselle laajalti näitä meidän varmennetuotteita. Ja nyt sitten mennään syvemmälle tähän sosiaali- ja terveydenhuollon ammattikorttiin. Sehän on tarkoitettu ammattihenkilöille ja se on henkilökohtainen, eli sitä ei voi lainata kenellekään, että se on ihan henkilön itsensä käyttöön. Ja tämä ammattioikeus siihen kortille tulee Terhikki suosikkirekistereistä, että sen perusteella se tulee ihan automaattisesti sieltä rekisteristä, että jos jostain syystä sitä ei löydy sitä oikeaa ammattioikeutta, tai ammattioikeuksiin muuten tulee kysyttävää, niin olkaa sitten yhteydessä Valviraan. Et Valvira vastaa aina näistä ammattioikeuksiin liittyvistä asioista. No, ammattikortti voi olla kuvaton tai kuvallinen. Et ammattilainen itse valitsee sitten, että kumpi se on. No, tätä ammattikorttia käytetään PIN-tunnusluvuilla. Ja tämä tunnuslukukuori tulee muutaman päivän viiveellä. Ensin tulee varmennekortti ja sitten tulee tämä tunnuslukukuori. Ja tässä on PIN 1 ja PIN 2. PIN 1 on semmoinen nelinumeroinen luku. PIN 2 on sitten se kuusinumeroinen, jolla tehdään näitä sähköisiä allekirjoituksia. Ja sitten kuoressa on myös PUK-avaustunnusluku, joka kannattaa pitää hyvässä tallessa, koska jos se PIN 1 tai PIN 2 lukittuu, niin tällä PUKilla saa sen avattua sitten sen lukkiutuneen kortin. Ja se on aina se sama, että ihmeessä pitäkää hyvää huolta siitä. Sitten jos onnistuu vielä sen PUK-avaustunnusluvunkin niin sanotusti lyömään lukkoon ja väärin monta kertaa, niin sitten se kortti on käyttökelvoton.
ja silloin täytyy tilata kokonaan sitten uusi kortti. Tämä ammattikortti on 5 vuotta voimassa. Sitä voi tietysti itse myöskin säätää sitä voimassaoloaikaa niin kuin lyhyemmäksi, mutta ei pidemmäksi. Että se on aina se 5 vuotta. Ja ammattikortti on aina sidottu siihen ammattioikeuteen. Eli se on niin kuin henkilökohtainen. Se ei ole koskaan sidottu työnantajaan. Että esimerkiksi eläkeläiset niin he hankkivat myöskin tämän ammattikortin ammattioikeuden perusteella. Toi suomi, ruotsi, englanti kielivaihtoehto, te voitte senkin valita itse. Se oikeastaan liittyy siihen, millä kielellä esimerkiksi sitä PIN-tunnusta kysytään siinä koneella kirjautuessa. No sitten muita sosiaali- ja terveydenhuollon kortteja, ne on nämä henkilöstö- ja toimijakortit. Että on sitten tarkoitettu, tai nämä tuotteet on sitten tarkoitettu muulle henkilöstölle. Että jos vaikkapa sitten organisaatiossa on henkilöitä, joilla ei ole oikeutta saada tätä ammattikorttia, niin heille sitten tilataan henkilöstö- tai toimijakortti, vaikkapa osaston sihteeri, tai sitten jos on konsultteja organisaatiossa, niin sitten tilataan toimijakortti. Ja tämä on aina sidottu työnantajaan, henkilöstö- ja toimijakortti siis. Että se ei ole henkilökohtainen, että sitten monta kertaa esimerkiksi opiskelijoille hankitaan sitten tämmöinen maksullinen henkilöstökortti ja sitten tulee kysymyksiä siitä, että kun he vaihtaa organisaatiota, niin voiko sitä samaa korttia käyttää, niin ei voi, että se on aina sidottu työnantajaan. Tässä on muuten ihan samat käyttöominaisuudet kuin ammattikortillakin, että ihan siitä ei sitten oikeastaan näitä asioita, muita asioita kannata sen tarkemmin käydä läpi, kun kävin ne tuossa aikaisemmin. Sen verran voin tietysti sanoa, että siinä tunnuslukukuoressa niin tosiaan ne PIN-numerot on tietyn mittaisia, mutta te voitte niitä itse vaihtaa. Että sen PINin, esim. PIN 1 tai PIN 2, niin ne voi vaihtaa sitten sellaisiksi, että te varmasti muistatte. Että ei kannata olla tietenkään ehkä oma syntymäpäivä tai muu vastaava, mutta joku semmoinen, mitä nyt ei ihan heti joku esimerkiksi henkilörikollinen, joka saa sen kortin käsiinsä, niin keksisi. Mutta ei ole pakko vaihtaa, että voi olla ihan sekin, mikä tulee siinä tunnuslukukuoressa. Joo, totta kai. Kysyä siitä ammattikortista, kun mulla on nyt 2 korttia, eli se vanha ja uusi. Kun mä kävin uusimassa kortin, kun työnantaja kehoitti ja mä jäin nyt eläkkeelle ja se vanha kortti menee toukokuussa umpeen. Miten mä toimin nyt, kun mä otan tämän kelaimen käyttöön? Menenkö mä sillä uudella kortilla? Joo, se vanha kortti, aina jos te tilaatte uuden kortin, niin se vanhan kortin varmenne tulisi ilmoittaa sulkupalveluun. Se tulee tässä mun esityksen aikana sitten, että se numero ja niin edelleen, että mitä tapahtuu. Eli se vanha kortti ikään kuin suljetaan, se ilmoitetaan sulkupalveluun ja sitten sitä vanhaa korttia ei enää käytetä. Joo. Ja sitten sen vanhan kortin voi hävittää, että kannattaa vaikka leikata se sitten siitä kulmasta tai muuta, että sitä ei varmasti enää sitten käytetä. Mä tarkennan tämän sulkupalvelun, että minne mä otan yhteyttä? Mä kerron sen. Se tulee tässä esityksen aikana esille, eli siellä on ihan sulkupalvelun numerot ja kaikki tässä mun esityksessä, niin mä käyn sen tarkemmin vielä läpi siinä kohtaa, jos sopii. Joo, kiitos. Joo. Joo, eli tästä varakortista sitten, tämä on ihan kätevä tuote silloin, kun vaikkapa se oma ammattikortti on unohtunut kesämökille tai muuta, niin silloin kannattaa hankkia tällainen varakortti, koska sen saa heti sieltä rekisteröintipisteestä. Se tosiaan edellyttää sitten käyntiä siellä julkisen terveydenhuollon rekisteröintipisteessä, mistä se varsinainenkin ammattikortti siis hankitaan, mutta sen saa hyvinkin nopeasti. Se ladataan siellä paikan päällä rekisteröintipisteessä, että tämä on sellainen tuote, mikä on hyvin kriittinen, että jos sitten lääkäri työpäivän aikana tai aamulla huomaa, että ei ole sitä ammattikorttia mukana, niin sen saa sitten saman tien. Totta kai yhteyttä aina siihen lähimpään rekisteröintipisteeseen. Tässä on
poikkeuksena tuohon varsinaiseen ammattikorttiin se, että ne PIN-tunnusluvut sitten syötetään itse siellä rekisteröintipisteessä. Suosittelen sanomaan aina siellä rekisteröintipisteessä, että vähän pidemmäksi aikaa sitten, siinä on maksimissaan 3 kuukautta tuo voimassaoloaika, että vähän pidemmäksi aikaa sitä niin kuin esimerkiksi 2 viikkoa. Tosiaan se maksimiaika on se 3 kuukautta, mutta usein on sitten niin esimerkiksi, että jos vanha kortti on mennyt rikki ja sitten mennään tilaamaan uutta korttia, no sitten henkilö saa varakortin, niin sitten sille varakortille laitetaan niin lyhyt aika, että jos, vaikka jostain postituksesta johtuen se kortti ei tulekaan sit tarpeeksi ajoissa, niin se varakorttikaan ei ole sit tarpeeksi kauan voimassa. Että rekisteröijien siellä rekisteröintipisteessä pitäisi kyllä sitten ohjeistaa ja osata laittaa tarpeeksi aikaa siihen varakortille, mutta usein sitten siihen laitetaan vaikkapa 3 viikkoa ja se ei sitten riitäkään ja sitten on taas ongelma, kun pitää uudestaan hakea varakortti. Et se ei sinänsä haittaa, vaikka se varakortti onkin sitten vaikka sen 3 kuukautta voimassa, et vaan pitää sitten palauttaa rekisteröintipisteeseen. No, ammattikortin hankkimiseen liittyvistä asioista sitten, kuten aikaisemmin sanoin, niin se on sidottu siihen ammattioikeuteen. Ja sen voi hankkia mistä tahansa julkisen terveydenhuollon rekisteröintipisteestä. Näistä rekisteröintipisteistä saa myös sen varakortin. Ja sitten jos se PUK-tunnus, jolla saa sen lukkiutuneen PIN-tunnuksen auki, on hukkunut, ei ole enää sitä kuorta tallessa, niin myös uusi PUK-tunnus on mahdollista tilata näistä rekisteröintipisteistä. Kaikkien julkisten terveydenhuollon rekisteröintipisteen listaus löytyy tuosta evertti.verkko.fi kautta terveydenhuollon osoitteesta. Tämä evertti on Väestörekisterikeskuksen tällainen asiakassivusto, että sinne kannattaa mennä, että sieltä löytyy FinAid, sosiaali- ja terveydenhuollon varmenteet otsikon alta, niin pääsee etenemään sitten sote-ammattikorttiin. Niin sieltä löytyy listaus näistä ihan kaikista Suomen rekisteröintipisteistä. Toki voitte olla suoraan yhteydessä näihin rekisteröintipisteisiin, sähköpostitse tai puhelimitse, ihan miten sitten siellä on kerrottu, että kaikissa ei välttämättä ole esimerkiksi sähköpostiosoitetta, että soittaminen on ainoa tapa ottaa yhteyttä ja varata aikaa. Mutta meillä on tämän listauksen lisäksi meillä on tämmöinen ajanvarauspalvelu Ajapa. Ja tuossa näkyy tuo vrk.ajapa.fi kautta teho-osoite. Niin se on myöskin todella näppärä niin kuin ajanvaraamiseen. Se on tämmöinen sähköinen ajanvarausjärjestelmä, josta voi myöskin ensimmäisenä mennä katsomaan. Tai suosittelenkin, että ensimmäisenä menee siihen sähköiseen ajanvarausjärjestelmään katsomaan, että löytyisikö siitä se oma lähin rekisteröintipiste, että löytyisikö se sieltä listalta, että kaikki rekisteröintipisteet eivät ole halunneet ottaa tätä sähköistä ajanvarausjärjestelmää käyttöönsä, niin voi olla, että sitä ei välttämättä löydy, mutta aika paljon siellä on kyllä hyvin kattavasti näitä meidän rekisteröintipisteitä. Mutta jommasta kummasta sitten, että viimeistään sitten ainakin, että jos sieltä sähköisestä palvelusta ei löydy sopivaa pistettä, niin kannattaa katsoa kaikki Suomen pisteet, ne on sairaanhoitopiireittäin jaoteltu, että ei tarvitse jokaista käydä läpi, että se löytyy helposti sieltä oman toimialueen mukaan, sitten voi valita sen rekisteröintipisteen. No, tämä ammattikortin maksullisuudesta tulee usein kysymyksiä. Ammattikortti on maksuton, että siitä ei veloteta mitään, mutta sitten tästä rekisteröintimaksua, niin sellaista peritään yleensä näissä rekisteröintipisteissä. Rekisteröintipisteet määrittelee sen itse, että selvästikin pääkaupunkiseudulla se on korkein tuo rekisteröintimaksu. Että tämä perustuu ihan siihen, että siellä on työntekijät palkattu sinne rekisteröintipisteisiin, niin he tarvitsevat sitten vähän kattaa niitä kustannuksia. Mutta sekin tulee perustua omakustannehintaan, että ihan mitä tahansa mahdottomia rekisteröintipalvelumaksuja ei voida periä. Mutta ammattikortti on maksuton. Anteeksi, mitä rekisteröintipisteet, niin he saattaa periä sellaista noin 50 euron luokkaa suunnilleen aina rekisteröintimaksua siitä, että he tilaa sen kortin.
se on noin 50 euroa, että tällä hetkellä pääkaupunkiseudulla taitaa olla vähän ylikin sitten. 58 joo, että sekin noussut sitten. Ja toki kannattaa sitten aina kysyä rekisteröintipisteestä, että jos käy vaikkapa niin, että se tunnuslukukuori, joka tulee kotiin, niin siinä onkin joku vika, että ei saa selvää siitä tunnusluvusta, niin kannattaa kysyä sitten rekisteröintipisteestä, että ei sitten ainakaan uudestaan tarvitsisi maksaa sitä rekisteröintimaksua. Et me ollaan ohjeistettu rekisteröintipisteitä, että he sitten niin kun katsosivat aina tilanteen mukaan, että ei nyt, sehän on niin kun, tuntuu aika kohtuuttomalta periä sitä maksua aina uudestaan. No sitten tähän henkilön tunnistamiseen mennään tarkemmin, että tämäkin on asia, joka aina ihmetyttää monia, että varsinkin siinä tilanteessa, että kun on juuri käynyt vaikkapa siellä rekisteröintipisteessä ja sitten kun tarvitsee sen varakortin tai PUK-tunnuksen, niin pitää taas mennä sinne rekisteröintipisteeseen uudelleen tunnistautumaan. Eli siinä vaiheessa, kun sitä varmennekorttia haetaan tai varakorttia tai PUK-tunnusta tilataan, niin rekisteröijän tulee tunnistaa henkilö tunnistamisasiakirjasta. Ja sen tunnistamisasiakirjan tulee tietysti olla voimassa oleva. Tämä tulee ihan suoraan laista, tämä, että se laki edellyttää yhtä henkilökohtaista tunnistamista. Näitä tunnistamisasiakirjoja on poliisin myöntämät asiakirjat, henkilökortti, passi 1.10.1990 jälkeen myönnetty muovinen ajokortti, tai sitten, jos ei näitä edellä mainittuja ole, niin sitten voitte mennä tuonne poliisilaitokselle ja siellä tehdään sitten erillinen tunnistaminen ja niin edelleen. Mutta aika harvoin varmasti tulee tuommoinen tilanne, että lähestulkoon kaikilla taitaa olla tai niin kuin joku henkilökortti, passi tai ajokortti meidän edellytysten mukainen. Mutta jos nyt käy niin, ettei noita ole, niin sitten poliisilaitoksella tehdään tällainen erillinen tunnistaminen. Ja myöskin Trafin myöntämiä ajokortteja hyväksytään, että jos se on 1.1.2016 jälkeen myönnetty. No, kortinlukijaohjelmisto, niin se on sitten kortinlukijan lisäksi se, mikä tarvitaan, jotta korttia voi käyttää siinä omalla koneella. Tässä mun esityksessä on vähän tarkemminkin, että myöhemmin, että mistä se löytyy, tämä kortinlukijaohjelmisto, mistä se ladataan. Mutta on hyvä muistaa, että varmennekortin lisäksi niin kortinlukijaohjelmisto tulee olla koneella ja sitten se kortinlukija, mihin se kortti laitetaan. Tämän lataaminen ei maksa mitään, että se on ihan tuolla meidän e-vertti-sivulla, josta aikaisemmin mainitsin, niin sieltä ladattavissa. Tässä mun esityksessä on linkit tähän ja sitten Lääkäriliiton sivuillakin on ohjeistusta tähän. Joo. Joo, mä kerron kohta. En omista tietokoneita, mutta ostin uuden älykännykän Android, että onko mahdollista sille ladata? Joo, kyllä sitä on mahdollista käyttää. Et sekin tulee tässä mun esityksen aikana, että voin myöhemmin sitten kertoa, että miten kannattaa edetä sen kanssa. Mutta on mahdollista sitten tätä Kelainta käyttää sitten ihan Androidissa, varsinkin jos on tällainen uudempi puhelin, niin joo. Sekin tarvii tietysti sen oman erillisen kortinlukijan, mutta on mahdollista. Kyllä. Kortinlukija on ja... Kyllä. Mä kerron tässä esityksen aikana, okay. Tulee sitten. Selvä. Ja sitten voi kysyä myöhemminkin, jos kaipaa vielä yksityiskohtaisempaa opastusta. Joo, että tällä hetkellä tosiaan sitten mä oon tässä Androidissa. Eli jos on Android-kännykkä, mutta käydään se vähän myöhemmin läpi. Eli tämän kortinlukijaohjelmiston asentamiseen niin tietokoneelle löytyy ohjeet sieltä meidän e-vertistä. Tässä on määritelmiä, että mitä sitten
minkälainen versio tulee olemaan ja niin edelleen, että en nyt näitä sen tarkemmin käy läpi. Ne on tässä mun esityksessä ja sitten meiltä tai multa voi tämän esityksen jälkeenkin tai tuossa tauolla, mä jään sen verran tänne, että tauolla voitte tulla kysymään tarkemmin, mutta aina toi digisainin versio 4 tai uudempi, että riippuen sitten siitä käyttöjärjestelmästä, niin valitaan se korttilukijaohjelmisto. Ja tässä tulee nyt sitten tuo linkki tuonne niin sanottu SCS-allekirjoitussovellukseen. Ei varmaan jää kellekään mieleen nämä termit, mutta tosiaan jos on Android-kännykkä, niin siihen on omat sitten ohjeistukset, että miten sitten sinne ladataan tämä SCS-allekirjoitussovellus, ja se löytyy tuolta Google Play-kaupasta. Ja kun tuosta linkistä klikkaa, niin pääsee aika yksityiskohtaisiinkin ohjeistuksiin, että mitä pitää tehdä, millainen kortinlukija pitää hankkia siihen kännykkään, että sitä pääsee käyttämään. Ja sitten jos ei näiden ohjeiden kanssa perusteella onnistu, niin kysykää ihmeessä sitten, ottakaa VRK:hon yhteyttä ja selvitellään sitten, jos ei se lähde toimimaan. Mutta tämä esitys on teille kaikille jaossa, niin tuosta linkistä klikkaamalla pääsee hyvin tarkkaankin ohjeistukseen, että miten se tapahtuu. Anteeksi. Joo, tämä on ollut jaossa käsittääkseni, joo, että kaikille kyllä joo. Tuossa on ihan suora linkki sitten play.google.com kautta, niin siitä pääsee tutkailemaan noita ohjeita. Ja sitten kelaimen käyttöönottoon kanta.fi-sivulla on tietoa ja korttilukijasta e-reseptistä sitten Lääkäriliiton sivulla. Kannattaa näitä käydä klikkailemassa ja tutustumassa. No sitten ammattikortin uusimisesta. Tähän liittyen tulikin jo aikaisemmin kysymys, että jos te tarvitsette uuden ammattikortin, se vanha tai edellinen on menossa vanhaksi. Jos siinä on vähän pidempi aika, sanotaan vaikka yli 2 viikkoa, niin kuin, että ne on se vanhakin vielä voimassa, kun te saatte sen uuden ammattikortin, niin kyllä suosittelen aina sulkemaan sen vanhan kortin, puhutaan varmenteista, mutta yleisesti voin sanoa, että sulkea se vanha kortti. Tässä myöhemmässä vaiheessa tulee sulkupalvelun täydelliset yhteystiedot, mutta se vanha kortti joka tapauksessa ilmoitetaan sulkupalveluun ja sitten kannattaa leikata se vaikka kahtia ja hävittää se sitten se vanha kortti. Mä itse tekisin niin, että siinä vaiheessa, kun saatte sen uuden kortin, niin ottaisin sen ensin käyttöön ja testaisin, että se varmasti toimii, ja sitten vasta sulkisin sen vanhan kortin varmenteet. Mutta 2 korttia ei kannata pitää niin sanotusti voimassa olevana, eli on hyvä ilmoittaa sulkupalvelu ihan väärinkäytöstenkin estämiseksi. Ja ammattikortti voidaan uusia ihan kaikissa noissa julkisen terveydenhuollon rekisteröintipisteissä. No, mutta sen lisäksi meillä on tämä tuorein uusi juttu, että voi myöskin uusia itsepalveluportaalissa, joka on nimeltään Webvartti. Ja sekin löytyy tuolta evertti.vrk.fi-sivuilta. Tuossa on myöskin suora linkki siihen haevarmenne.vrk.fi. Mutta tässä edellytyksenä se, että se nykyinen kortti on voimassa oleva ja se on kuvaton. Et valitettavasti kuvallista korttia ei voi uusia siellä, koska siihen kuvalliseen korttiin liittyy aina omat erityiset vaatimuksensa. Eli kun siinä on se kuvan täytyy olla suhteellisen tuore ja henkilön täytyy olla tunnistettavissa, niin ainakaan tällä hetkellä sellaista ominaisuutta ei saa tuonne itsepalveluportaali, joka toimii siis netin kautta. Mutta kuvaton voimassa oleva kortti on kyllä todella näppärä uusia. Tällä hetkellä se tosin täytyy käydä noutamassa sieltä terveydenhuollon rekisteröintipisteestä. Ne tunnuslukukuorihan tulee kotiin tai mihin ammattilainen sen itse haluaa toimitettavan, mutta se kortti täytyy
nyt tässä nykytilanteessa vielä noutaa se rekisteröintipisteessä. Mutta myöhemmin siinä seuraavassa me puhutaan verkossa niin sanotusta kakkosvaiheesta. Tulossa myöhemmin tänä vuonna, toivottavasti saadaan jo kesään mennessä, niin ammattilainen voi tunnistautua tänne palvelun voimassa olevalla ammattivarmenteella ja tilata sen ammattikortin myöskin suoraan kotiosoitteeseen. Ja sehän poistaa kokonaan sitten sen, että ei tarvitse enää käydä siellä rekisteröintipisteessä hakemassakaan sitä korttia. Toivottavasti saadaan sekin mahdollisimman pian. No niin, tässä tulee nyt sitten näitä neuvonta- ja sulkupalvelun yhteystietoja. Ja neuvontapalvelu on sitten semmoinen paikka, mihin kannattaa soittaa, jos tulee ihan tällaisia yleisiä kysymyksiä, miten vaihdan PIN-tunnuslukuani tai kortti on mennyt lukkoon, olen syöttänyt PINiä liian monta kertaa väärin, niin mitä teen? Miten avaan PUK-tunnuksella lukkiutuneen PINin? Niin toi on sellainen hyvä paikka, tuo neuvontapalvelu, mistä löytyy tietoa, eli 0600 96 160. Tuossa on myöskin puhelinneuvonnan noi aukioloajat, ja sinne myöskin voi lähettää sähköpostia, tai siellä taitaa olla tämmöinen chat-palvelukin, että voi kysyä aika monella tavalla. Neuvontapalvelusta sitten he ohjaavat tarvittaessa väestörekisterikeskukseen sitten, jos kysymykset on esimerkiksi niin hankalia sitten, ettei se ratkea siellä neuvontapalvelussa. Ja sulkupalveluyhteystiedot näkyy tuossa alhaalla. Eli jos toimikortti katoaa tai on tarpeeton, tai sitten jos se uusi kortti on tilattu ja se vanha on vielä pidempään voimassa, niin ilmoittakaa sinne sulkupalveluun se ammattikortti suljettavaksi. 0800 162 6222. On sitten tuo numero. Ja tämä sulkupalvelu ja neuvontapalvelun numero kannattaa pitää siinä vaikka työpisteellä tai lompakossa aina lähellä, että jos tarvii, niin sitten se löytyy nopeasti, eikä tarvitse lähteä etsimään sitä vaikkapa tuolta meidän väestörekisterikeskuksen nettisivulta sitä numeroa. Vielä vaihe vaiheelta tiivistettynä tämä aikaisempi, mitä kerroin. Kun tarvitset ammattikortin, niin sen voi siis hakea julkisen terveydenhuollon rekisteröintipisteestä, tai jos on kortin uusinnasta kyse, niin sitten sieltä itsepalveluportaali web-vartistakin sen voi tilata. Tarvitset tietokoneen suhteellisen uudella käyttöjärjestelmällä, sitten kortin lukijan. Sitten täytyy olla se kortinlukijaohjelmisto asennettuna sinne koneelle. Ja sitten kelaimen käyttöön on myöskin ohjeistukset. Tässä on vielä kuvakaappauksia sitten siitä web-vartista, että miltä se näyttää. Nämä nimitiedothan tulee sieltä väestötietojärjestelmästä. Ja nimi tulee kortin pintaan ja varmenteeseen, eli voitte itse sen etunimenne sitten valita, että minkä te haluatte, mitä te käytätte. Ja sitten valitsette sen kielikoodin, sitten rekisteröintipisteen, josta noudatte sen kortin. Siinä vaiheessa muistakaa varata sitten, kun olette tämän tilauksen tehnyt, niin aika myöskin sinne rekisteröintipisteeseen sen kortin noutamista varten. Tunnusluvut voidaan toimittaa ihan kotiin tai sitten sinne rekisteröintipisteeseen. Yleensä varmaan ne tilataan kotiin. Lisää ohjeita ja linkkejä, mutta näitä nyt ei varmaan koskaan voi olla liikaa. Eli kortinlukijaohjelmistossakin joskus voi tulla sitten tilanteita, että tarvitsee näitä ohjeistuksia tarkemmin katsella. Ihan vaiheittaiset ohjeet näiden kortinlukijaohjelmistojen käyttöönottoon liittyen niin löytyy Lääkäriliiton tai meidän sivuilta. Ja sitten, että miten esimerkiksi sitä PIN-tunnuslukua vaihdetaan.
evertti.vrk.fi-sivulla on siihen ohjeistusta. Joo, vähän ylitinkin varmaan tuon puolen tunnin aika, niin onko tässä vaiheessa kysyttävää vielä? Joo. Joo. Oliko muita kysymyksiä? Tämä on sellainen futuristinen kysymys, joo. Että olisiko koskaan nähty tätä varmennuskorttia henkilökohtavat syyllistä? Joo, se onkin aika iso kysymys. Varmasti moni haluaisi, että se olisi niin kuin yksi ja sama tuote. Mutta toistaiseksi puhutaan kansalaisvarmenteesta eli henkilökortista, niin se on niin kuin siihen matkustamiseen ja muuhun tarkoitettu tuote. Et en osaa sanoa, että tuleeko jossain vaiheessa. Et nyt toistaiseksi on sitten haluttu, että on ihan erillisiä tuotteita. En tiedä, että voisiko olla mahdollista. Vai onko sitten niin, että esimerkiksi halutaan nähdäkin, että esimerkiksi sosiaali- ja terveydenhuollon ammattikortti, niin se ikään kuin käy niin kuin, se käy myöskin niin kuin tunnistautumisvälineenä ihan fyysisesti, koska se on sitten, tietysti jos ei ole kuvaa, mutta ainakin se nimi ja se ulkoasu jo kertoo, että on sosiaali- ja terveydenhuollon ammattihenkilö kyseessä, että se on myöskin fyysistä tunnistamista. Käyttöjärjestelmistä siinä lukee, että suhteellisen uudella käyttöjärjestelmä toimivat, ja se on ihan totta, että ne pitää olla aika uudet. Niin tuossa Mäkissä lukee, että on tulossa tuki 10.12 järjestelmälle, niin joo. Poistuuko sama tuki 10.10 järjestelmällä, että itse pitääkö ostaa aina uusi kone? Ei tarvitse. Itse asiassa tuossa on jäänyt mun vanhasta esityksestä toi 10.12 taisi tulla joulukuussa jo tuonne meidän e-verttiin, että kyllä ne ihan jää sit sinne meidän e-verttiin. Tämä oikeastaan tarkoittaa suhteellisen uudella käyttöjärjestelmällä, että jos nyt välillä on meillekin tullut sitten asiakaspuheluita, että on ollut sitten todella vanhoja koneita, niin valitettavasti sitten ne ei välttämättä käy. Se on kyllä validi kysymys. Toimiiko se myöskin Google Chrome? Joo, mun mielestä se, nyt mä itse rupesin miettimään, että olikohan se Google Chromella. Me on puhuttu tuosta Firefoxista ja sitten IE:stä, että se ei taida toimia siinä Google Chromessa, mutta mä voin varmistaa. Windows 10. Joo, mutta mä voin sen vielä varmistaa. Okei, joo, hyvä. Hyvä. Et ainakin Firefoxissa se kysyy niitä tiettyjä kysymyksiä, että pitää klikkailla aina vaihe vaiheelta eteenpäin ja hyväksyä se luotettujen varmenteiden joukkoon. Mutta tuosta Google Chromesta ei meillä tässä esityksessä ole tainnut ollakaan. Et, joo. Hyvä, jos on testattu, että toimii. Oliko se Android, että se vaatii uuden kelan, Joo, siinä on erilainen se kortinlukija ohjelmiston lataussysteemi, että joo, eli mä voin vielä näitä ohjeita, kun on, mä laitan sen vielä, että löydän sen, eli tuossa toi SCS-allekirjoitussovellus, niin toi täytyy olla ladattuna sinne kännykkään ja sitten hankkia semmoinen erilainen kortin lukija. Joo. Joo, eli kysymys tuli, että mistä niitä kortin lukijoita sitten saa, niin
En uskaltaisi lähteä nyt mainostamaan mitään tiettyä yritystä, mutta kyllä mä varmastikin verkkokauppa.comista löytyy. Että. Mä sen verran voin täydentää tuohon, että Lääkäriliiton kautta Lääkäriliitto tarjoaa jäsenistölleen, että sen tila, kortin lukija voi tilata sieltä Lääkäriliiton kautta ja Lääkäriliiton sivuilta löytyy lisätietoa siitä. Että heillä on siellä semmoinen, ainakin siellä Kelain sivun yhteydessä on Lääkäriliiton sivuilla niin ohjeita tätä varten. Joo, ihan hyvä tarkennus. Niin mä en tiedä mitä. En tunne sitä tarkemmin sitten, että millaisia ne Lääkäriliiton kautta jaettavat kortinlukijat on, että kannattaa melkein ensin varmistaa sieltä Lääkäriliitosta, että onko ne niitä perinteisiä ainoastaan tarkoitettu niin kuin tietokoneelle. Joo, että toi ei käy esimerkiksi kännykkään, että se pitää olla semmoinen, että se on niin kuin erilainen sitten se. Joo, että toi on tarkoitettu ihan siihen koneelle. Joo. Ja niitäkin on erilaisia. En usko, että sitä voi yhdistää, että siihen on ihan omat erilliset. Mutta mä voin myöskin vielä, jos haluat, mä voin ottaa vaikka sun yhteystiedot ja laittaa sulle vielä viestiä, että minkälaiset kortinlukijat käy. Että, joo. Mä uskoisin, että ton linkin kautta on sitten tarkemmat ohjeistukset niistä kortinlukijoista, mutta itse en ole niitä nähnyt. Että en muista, sen mä tiedän, että niitä on kolmen tyyppisiä todennäköisesti erilaisia. Että. Anteeksi. Joo. Tiedätkö, että onko mikään tämmöinen kaupallinen systeemi, joka tekisi nämä asennustyöt? Siis kyllä mä sain sen nyt lasennettua, mutta että kyllä siihen nyt hiukan aikaa meni ennen kuin kaikki toimivat. Et eikö kenelläkään, kun kaikesta tehdään liiketoimintaa ja maa on täynnä kännykän myyjiä ja muuta, niin eikö kukaan tee tämmöistä? Just tämmöinen, että on uusi Android-puhelin ja siihen pitää hankkia sitä ja tätä ja se pitää asentaa niin ja näin, niin jollekinhan se olisi nopea homma, mutta joo, vanhalle lääkärille se ei ole nopea homma. Siis tämä ei varmastikaan ole niin kuin kovinkaan yksinkertaista. Jo sinänsä se, että tarvitsee ylipäätään tällaisen varmennekortin, niin sen voi olla niin kuin haastavaa. Että mä oon itse asiassa, yksi lääkäri soitteli mulle tuossa viime syksynä aika monta kertaa ja hän sitten yritti multa lypsää tietoa, että tietäisinkö minä firman nimiä ihan, jotka voisi hänelle tehdä kaikki valmiiksi, että hän haluaisi maksaa. No, mäkin sitten ihan vaan siinä vapaa-ajalla sitten googlettelin, että onko tosiaan sellaisia yrityksiä, että kyllä mä uskoisin, että, ja käsitykseni mukaan mitä löysin, niin niitä on sellaisia firmoja, mutta mehän ei voida niitä niin kuin sitten mainostaa, ikävä kyllä. Niin mä otin mikrofoni, niin Lääkäriliiton keskus osasi ohjata sellaiselle taholle, joka tekee tätä, jopa kotiin tulee laittamaan. Joo, ja tämähän on hyvä liiketoimintaideakin jollekin yritykselle, että kun että näissä on, siihen tosiaan ei mene, sitten jos sen niin kun tietää, mitä pitää tehdä, niin siihen ei mene varmastikaan puolta tuntia pidempään, mutta sehän on ihan kohtuutonta käyttää siihen tunteja aikaa, että. Joo. Mutta mä voin sulle selvittää sitten noita asioita, että voidaan jatkaa sitten vaikka sähköpostilla keskustelua siitä ja näin, että vien kyllä viestiä VRK:llakin eteenpäin, että jos tämä Android erityisesti kiinnostaa, niin nyt sitten siitä vähän vielä lisäinfoa. Tosin se, mitä kävin lukasemassa tuolta linkin kautta, mikä on tuossa Kelainta voi käyttää Android-laitteessa alla, niin siellä oli hyvää ohjeistusta myöskin. Oliko vielä kysymyksiä? Tuleeko vielä täältä salista? Tuolla ei ainakaan etäosallistujilta nyt tähän aiheeseen liittyen ollut,
ollut lisää kysymyksiä, mutta tosiaan tuossahan on oikein hyvät nuo teidän osoitelinkit, ja sen verran sanon tässä jo, että jos jollakulla oli tai on ollut tässä nyt ongelmia näitä esityksiä saada ladattua sieltä meidän julkaisupalvelusta, niin laittakaa tarvittaessa sitten vaikka sähköpostia, niin lähetetään sitten ihan ne liitetiedostoina, että kaikki sais varmasti nämä esitykset sieltä siis sitten käyttöönsä myöskin. Mut kiitoksia Marika. Kiitoksia. Ja varmaan teihin päin voi olla. Joo. Ainakin tuon osoitteen kautta, niin kuin sanoitkin, ja muutoinkin sitten yhteyksissä. Joo, asiakashallinta.th-varmenne@vrk.fi, niin saa suoran yhteyden sähköpostilla sitten VRK-asiantuntijoihin. Tuossa otan neuvon näissä Varmenne-korttiasioissa. Tai sitten tuohon neuvontapalveluunkin voi soittaa. Kiitoksia. Mä oon tässä vielä sinne taukoon asti paikalla, niin voidaan sitten jatkaa keskustelua, jos tulee kysymyksiä.